No se Tietysti on vähän tekojakin noiden sanojen tueksi tällä kaudella tullut. Kyllä. Ja se riittää varmasti. Kyllä mä uskoisin, että ne riittää, jos toteuttaa, niin ja todennäköisesti riittää. Jannis Maljoksella varmasti maistuisi myöskin tuollainen 95 metrin kaari, mutta ihan ehkä viime aikoina näytöt eivät sellaiseen vastinetta anna. Kuten nähdään sinne 70 metriin vain ruotsalainen tässä täräyttää. Miesten keihässä ei siis Antti Ruuskasta ole mukana. Sairastelua taustalla, antibioottikuuria ja muuta ja näin, vaikka se pahin pöpöpesäke lienee selätetty, niin silti tänään ei miestä mukana täällä kilpailussa nähty. Ja Torkelsen, joka oli myös yksi tietyllä tavalla myyntivalteista joensuulaisilla kisajärjestäjillä, on pistänyt jo keihät pakettiin tämän kauden osalta ja keskittyy sitten tuleviin vuosiin. Joo, ja jos nyt tässä eliittisarjan kokonaiskilpailulla sitten spekuloidaan, kun Ruuskanen kilpailusta jäi pois, niin se tarkoittaa kyllä käytännössä sitä, että tuo kamppailu käydään Ari Mannion ja Sandra Erikssonin välillä, jolla molemmilla